eksoottisessa Jelvikin merirantakaupungissa. Ohjelman tarkoituksena on seurata kuuden ratsukon matkaa aina alkukartsonosta tänne finaaliin asti. Tämän tuotantokauden aikana olemme nähneet monenmoisia ratsukoita. Muistatteko esimerkiksi Sabinen ja Kaanun, jotka äänestettiin ulos heidän nähdettuaan kilpakumppaneitaan Lisa ja Starshinea pimeässä metsässä aaveratsukoksi pukeutuneena? Tai muistatteko Meteorin ja Lindan, jotka ahmivat kaikki heimon voittamat kaurat ja Lindan älykkyydellä lavastivat Alexin ja Tinkanin syylliseksi? Täten heidät äänestettiin ulos. Mutta vanhoja haikailematta siirrymme tähän päivään, finaalipäivään, ja tosiaan finaaliin tiensä ovat selvittäneet upea, kohuttu, ex-glamour-tyttö Katja hiilenmustan stalker-hevosensa kanssa ja poikatyttö Alex nuhjuisina pipoineen ja hevosensa Tinkanin kanssa. Ja nyt itse asiaan, eli finaalihaasteeseen. Mutta vielä ennen sitä minun on muistutettava teitä kaikkia voittajaa odottavasta palkinnosta, joka on... vuodeksi ilmaiset ratsastustunnut Lusitan Orella Vianin espanjalaisessa ratsastuskoulussa. Ja tietenkin hän saa kaupan päälle rantapallon, jota ei voi puhaltaa täyteen, koska siinä on reikiä. Ja häviäjä, niin kauhealta kuin se kuulostaakin, saa rantaloman Alaskaan. Mutta nyt itse haastaessa. Eli ohjeet lyhykäisimmillään kuuluvat näin. Kaksi ratsukkoa, eli tässä tapauksessa finaalikaksikkomme Alex ja Tinkan sekä Katja ja Stalker saavat käyttöönsä kartat, jotka johdattavat heidät linnun pelättimelle, jonka luota heidän on tuotava kultainen omena. Ja voittaja on se, joka on omenansa kerämaalissa ensimmäisenä. Ja vieläkin pitkitämme haastetta sen verran, että kysymme finalistien tunnelmia. Katja, mitkä ovat tunnelmassa juuri nyt? No siis hei daa, mä olen niinku aivan varma voitostani stalkerinkaan, että kyse oli niinku aivan turha. Ja tärkeintähän tässä kisassa on lehtien etusivulle pääsy. Ja Alexille toivotan mukavaa rantalomaa Alaskassa. Niin. Siinä oli ainakin itse varmaa porukkaa. No, Alex, mitkä ovat sinun tunnelmasi tällä hetkellä? Luotan täysin ratsuni Tinkaniin ja uskon myös voiton mahdollisuuksiimme. Hienoa! No, nyt on aika päästää ratsukot valloilleen ja tuntea, kuinka tuuli tuivertaa hiuksissa. Siispä, pidemmittä puhetta, paikoillanne! Valmiit! Ja niin he lähtevät hurjan kiiton Alex johdossa, mutta Katja tyrmää! Stalker tyrmää! Alex nätin kun siis. Mutta nyt Alex ottaa kirja! Hän ottaa kirja! Hän johtaa! Ja nyt Alex laukkaa sillan yli pitkälle Tinkan laukkaa. Pistä heijaa, kulunut jo 30 minuuttia tässä lörpätellessä suuri silta vastassa. Hienosti tuntuu ponilla olevan kaviot tukevasti maan pinnalla. Missäköhän Katja ja Stalker ovat? He ovat tainneet jäädä jälkeen. Tai sitten... hui, nyt näkyy estä edessä. Nuoli, yli, Katja ja Stalker. He pysähtyvät lukemaan karttaa. Tinkan, Alex, he menevät täysin oikeaan suuntaan. Alex kiihdyttää, Tinkan kiihdyttää. Häntä hulmuten, harja hulmuten, tukka liuhuen. Alamäkeen. Hei, mitä he tekevät? He menevät alamäkeen. Idiotit. Opsista siis heikkaa, siis hei. Niin, ylöspäin sieltä. He menevät väärään suuntaan. Aha, hetken kuluttua he kuitenkin ovat löytäneet taas tiensä oikealle polulle. Voi ei, noin voi joskus käydä. Mutta arvatkaa mitä, he löysivät omenan luo. Näettekö, omena, kultainen omena. He saivat sen ja 50 minuutin päästä he ovat palanneet. Oi ei, he eivät pääse lähtemään. Tinkan nousee takajaloilleen.
Puu oli kaatunut heidän eteensä. Alex vilkaisi karttaa. Hän vilkaisi ja nyt he ohittavat mutakuopan ja ovat kohta sillitarhaa menossa. Mitähän tästäkin tulee? Oh, onkohan Katja Stalkeri maalissa? Edes minä en tiedä. Pekka oli täällä töissä. No niin. Tinkanille on täydytty luvata 2 kertaiset iltakaurat, koska se kulkee noin nätisti, vaikka se pelkää vettä. Alex on tyyli kuin viilipytty. Mut he ohittivat sillitarhan. Tinkan on edelleen kuin viilipytty. Samoin Alex. Wow. Tämä ratsastus on kyllä aivan täysin mahtavaa. Siis itse en osaisi edes noin hyvin. Mahtavaa! Viimein myös Alex saapui maaliin. Kuitenkaan hän ei ollut tarpeeksi nopea, vaikka saikin ominan tuotua linnunpelastimelta. Katjan saapuminen maaliin ensimmäisenä ei kuitenkaan tarkoita, että hän olisi voittanut koko kilvan, sillä tässä kohtaa juuri sinä, rakas katsojamme, astut kuvaan. On se sinun tehtävänsä äänestää suosikkiasi voittoon, ja äänestysohjeet voit lukea jakson loputtua. Nyt kysymme vielä viimeisimmät tunnelmat kilpailijoiltamme. Ensin sinä, Katja. Mitkä ovat tunnelmasi voitettuasi haastaan? Kuten aiemmin mainitsin, voitto ei ollut minulle mikään yllätys. Niin. Selvä. No, mutta sinä tuumit alle... mitä täällä tapahtuu? Apua! Villiintynyt rouva Graham pyrkii turva-aitojen läpi! Valkoinen ahve mustalla ratsulla varasti voittokurpitsani suoraan siimieni alta! Kysyimme vielä kilpailijoilta pienet selostukset siitä, miksi juuri heiltä pitäisi äänestää voittoon. Ja tässä kuulette heidän sanansa. Äänestäkää minut voittoon, koska olen kaunis, fiksu ja filmaattinen ja tietenkin vaatimaton. Niin. Stalker, lopeta tuo. Niin. Minä saan kohta kaviokuumeen. Rauhoituttiinkan. Äänestäkää minut voittoon, koska olen rehellinen, enkä koskaan kävisi rouva Grahamin kasvimaalla. Varsinkaan sen jälkeen, kun räjäytin hänen autonsa moottorin. Mitä sinä orjusko sen teit? Oi. Nyt joudumme valitettavasti lopettaa tämän ohjelman, ennen kuin Alex joutuu pyörätuoliin. Muistakaa äänestää!